jäätävä, niin sut huomenet, rakkaat katsojat ja ystävät. Mitenkäs teidän päivä on lähtenyt käyntiin? Meikäläisen päivä on lähtenyt käyntiin näin. Mercedeksen pyörä on hieman alhaalla, kuten huomaatte. Niin hän ei käänny nyt ihan niin kuin kuuluis. Hän pitäisi olla nuon. Tässä tuli pieni ongelma hänen kanssaan. Se ottaa tuolta pyöräreunasta kiinni. Mä en oo vielä kattonut, onko siellä jousi. No, siellä on joko jousi hajalla tai sitten tuota niin tuo jousen yläpään kiinnikä, sitä mä epäilen. No joo, elikkä täällä on apsi johto irronnut. Jousi on kadonnut kokonaan ja jousen kuppi on lähtenyt irti. Hyvin yleinen Mersun ongelma ja varsinkin tässä näkyy, että tässä on joskus aikaisemmin korjattu jo tuota ja huonosti laitettu ruostesuoja. Näihin kannattaisi laittaa rasvaa, niin kuin mä jossakin videolla on vaihtanut autoon, niin rasvaa kannattaisi laittaa. Tuo alapuoli on onneksi ihan hyvässä kunnossa. Mutta se on tämmöstä. Minä kiitän, menhärää seuraavalla kerralla ja Mersu nyt pääsee ainakin joksikin aikaa lepäilemään.